Sit lähetään lenkille. Edellisestä onkin jo hetki aikaa. Yksi viikko oli taukoa, joten viikolla vedetään lyhyempi ja yksi vähän pidempi. Lyhyempi vedetään aika kovaa ja pitkä mennään hitaasti. Tai kovaa ja kovaa, mutta mulle tällainen 15 minuutin rypäsy, 2,5 kilsaa vedettiin. On vielä kova vauhti, koska tähän asti ollaan juostu ainoastaan pitkiä matkoja. Kuten myös sunnuntaina, eli 2 päivän päästä vedetään 1 tunti ja 50 minuuttia. Sitten kun menee 2 tuntia, niin sitten aletaan tiivistää vähän tahtia ja juostaan nopeita ja lyhyitä noin 4 kilometrin lenkkejä, jotta meidän vauhtikestävyys paranee. Jotta me saadaan vähän vauhtia siihen puolikkaalle. Meni muuten reidet ihan hapoille tästä lyhyestä rypäsystä. Nyt on ainakin putket auki. Ja varmasti auttaa sunnuntai-lenkkiä. Joten